No Elmer Laakso on varmaan semmonen nuori ja innokas ja hyvän huumorin tajun omaava nuori mies. Ei kauheasti ressaile. Mä silloin C-junnu ikäisenä olin lähin Turkuun ja näin silloin paikkana, että siellä on hyvä lähteä sinne kehittyä ja tarjottiin hyvät avut siihen ja sit se oli siellä puolitoista vuotta ja sit sitä kautta päädyin tänne ja näin sitten taas uutena mahdollisuutena täällä, että täällä pystyy kehittymään ja sitä kautta kun kuulin, että esim. Toi Virran Peksi tuli tuohon liigaan, niin täällä olisi niinku paikka menestyä ja kehittyä niinku henkilökohtaisesti. Oli aina niin ollut junnojen kanssa ja näin ja sit mentiin isojen ukkojen kanssa tonne kaukaloon ja oli vauhti, oli kovaa ja oli todella fyysistä, että kyllä siinä hetki meni, että pääsi niin siihen hommaan ja vauhtiin mukaan, mutta tällä hetkellä ainakin omasta mielestä toivottavasti on niin ihan hyvin siinä pystyn olemaan mukaan. Kyllä se paljon auttoi, että esim. Viime kaudella pelasi paljon esim. Maalahen Köllin kanssa. Siltä sai niinku jonkunnäköisiä apuja ja tämmösiä. Ja sitten, no ei nyt semmoista isäahmoa, että yritti niinku ite kivuta ja löytää niitä apuja. Että ei nyt sinänsä semmoista yhtä ainutta, mutta just Kölli oli hyvä siinä, kun pääsi pelaamaan sen kanssa. Sekin on kokenut itsekin sen nuorena poikana. Miltä se, kun nousee liigaan, niin mitä se on. Niin, että se pystyy auttamaan siinä hyvin. Vähän semmonen klassinen, että ensin meinas omissoida, oma jätkä vähän hukkui ja meinas tehty takatolpit tyhjiin. Sitten lähti toiseen suuntaan ja sitten tuli semmonen pomppukiekko sinne päätyyn ja haistoin sen omilla hyvillä vaistoilla sieltä takatolpalta. Loimarannan Veikko syötti hyvin siihen, niin pääsi siitä puttaamaan tyhjiin. Ei se hyvä fiilis siitä tuli, että kyllä siinä oli ollut aikaisemmin paljon paikkoja, mutta että hyvä fiilis siitä niin kuin jäi ja semmonen, että on jotakin niinku saavuttanut silläkin, kun on päässyt pelaamaan, että pystyy niinku näyttämään, että pystyy niinku maaleakin tekemään. Nyt alkaa tulemaan ja säkötään iltaan ja Elmeri Laakso! Elmeri Laakso painaa ensimmäisenä maalinsa! Hyvin on lähtenyt käyntiin off-seasoni, että aika lailla semmoista kokonaisvaltaista hommaa, että paljon voimaa ja sitten aerobiaa ja sitten jäällä on just niinku henkilökohtaisesti luistelua tulee paljon ja tämmöstä, että semmoista niinku kokonaisvaltaista, että vähän ehkä enemmän punttia ja maksimivoiman tyyppistä ja sitten siihen jäätä viereen plus aerobiaa, ei sen kummosempaa. Kyllä mä oon ajatellut silleen, että mä voisin napata tosta liigasta sellaisen niinku pelipaikan ja sitten onnistua siinä, niin se olisi semmoinen pieni tavoite ja sitten ehkä pieni sellainen toisenlainen tavoite saattaa olla sitten jouluna tulee U20 kisat, että jos sinne pääsis haistelemaan mukaan. Se oli ihan mukava kokemus, että pitkä leiri oli tuttuja kavereita pohjaleiriltä asti ollut siellä. Ja, niin oli se kiva niin kuin päättää se niin sanottu ton ryhmän kanssa se maajoukkojen matka niin kuin tonne kisoihin. Ja vielä semmoiseen mitalliin, vaikka olisi ehkä kuulunut meidän olessa muualla kuin pronssipelissä, mutta semmoiseen niin kuin saavutuksen. Olihan se hieno voittaa se, että saa jonkun näköisen rihkaman mitallin tonne kaapin pohjalle. Tuo on ollut sellaisia niin kuin, esim. Puhelimitse jonkun näköisiä pidempiäkin keskusteluita joidenkin kanssa ja sitten on ollut niin kuin niitä just, että juteltu ihan laidasta laitaan kysymyksiä, että kyllä siellä on aika erikoisia kysymyksiä saattaa joillekin olla, että yhdessä kysymyksissä oli matemaattisia kysymyksiä, kysyttiin matemaattisia laskuja sun muita ja sit joissain saatetaan kysyä niinku ihan vaan niinku, että millaisessa kaveriporukassa hengaat tai tämmösiä, että ihan laidasta laitaan kysymyksiä sieltä tulee, mutta ei semmoista yhtään ole niinku mieleen jäänyt, että on siinä, että semmonen prosessi ehkä, että ne on niinku seuraa kaikki pelit ja tommosista kyselee, varmaan valmentajaltakin kyselee ja tommosilta ja ei nyt mitään semmosia suurempia odotuksia, että toivoo, että menee. Jollain kierroksella ei niin väliä, että mikä se kierros on ja kuka varaa, että
toivoo vaan, että, niin kuin, että menee. Ja luulisi, niin kuin, että voisi olla jonkunlaiset mahdollisuudet, että pääsee. Joo, no siitä on saanut kyllä kuulla niistä eristysnauhoista aika paljon, että on kuullut vastustajilta ja on kuullut oman jengin pelaajilta, oman jengin valmentajilta ja vanhemmilta ja sun muilta, mutta ei ne mun mielestä ole sellaiset erilaiset erkat. Et ehkä vähän vähemmän erkkaa mitä normaali erkan käyttöä. Et yksi leveä valkoinen siivu kärkeä ja pitkä krippi varteen, että milloinkohan mä ne otin käyttöön. Varmaan viime vuoden puolella. Ei ehkä silloin oikein kulkenut, tai en voi sanoa, että kulkenut, mutta ei ollut oikein semmoista, että vähän jotain uutta halusi, että mitä nyt. Sitten kerran oli vähän myöhässä, oli aamulla, olin tuolla Joensuussa, oli vähän myöhässä aamujäältä, niin piti heittää nopeasti jotkut erkat, kun ei ole erkannut mailaan. Heitin siivun ja sitten seuraavan päivän Rovaniemelle peliin ja tuli maali. Sitten jäi siitä ja seuraavan päivän mentiin Kokkolaan ja tuli maali taas. Sitten se vähän semmoinen lumipalloefekti jäi semmoinen päälle, että nyt on näitä pidetty tähän asti. Ja en ole kyllä katunut hetkeäkään, että vähän se ehkä osa on sanonut, että kuvastaa mun niin kuin persoonaakin ne erkat, että mutta ei niissä semmoista erilaista salaisuutta ole. Et sitten kun ne vaihtuu, niin voi sitten porukka miettiä, että on jotain tapahtunut. Näin, mutta ei ne ole vielä hetkeä ainakaan vaihtumassa. Lupaus ensi kaudelle. Jaa, varmaan se, että suosittelen tulemaan katsomaan pelejä, että varmasti on viihdykästä lätkää tarjolla, että saadaan takaisin se kiekkobuumi tänne Lappeenrantaan, niin se olisi tosi kiva ja semmoinen pieni pyyntö, että saisi kannattajat takaisin sankojoukoon halliin. Tullaan yhdessä pitämään hauskaa.